tuli alta ajan, tuli taivahan takahan. Putos syliin äiti emon, maan emosen syliin. Emo tulta tuuditteli, taivutteli, tutkiskeli. Jakoi tulen 9, vartijalle valppahalle. Tulen henkein taitajille, ikisoihtuin kantajille. Jes, nyt mä sain niitä. Se oli vaan siitä, että mun puolelle. Eikö se ole vähän niin kuin toispuoleen? Neidoillensa nimet antoi, jotka tulen taijat taitoi. Ensimmäinen heistä ol Kajo, aatos palava, henkein valo. Toinen nimeks Kipuna sai, hän oli nopea, leimahti vain. Kytö seuras kolmantena, tulta lietsoi valtoimena. Liekki syttyi seuraavaksi, tuli yltyi kuumemmaksi. Valkie lisää tulta puhkui, suuri voima, valo uhkui. Pispalaan lähti. Miksi mä oon Pispalassa ja koskaan tullut Pispalaan, niin se on tuo Lahden syynä. Mun piti aikana, että pyhitään tuolla lähteen, eli pyhitään läpimenoa. Toi Lähde on, nyt mennään semmoiseen historiaan, mennään ennen tätä Punakapinia pitkin. Kun tää vesi vetäytyi, niin tuolta puhkesi suoni. Ja sitä suonesta tämän alueen ihmiset on ottanut vetensä. On vain toinen kertomus. Mutta täällä on niin paljon surua ollut tällä alueella, kun tää on tämmöinen paikka, että, ja tapahtumia ja sotaa ja kaikkea. Niin Pispalan lapsten ja äitien uhrilähde on siinä. Eli siellä on, kun äijä on kuollut, tullut takaisin tai mennyt pieleen, niin sinne on likat mennyt itkemään sinne pusikkoon tuon lähteen rantaan. Ja sinne on sotalesketkin niin heittäneet sormuksensa. Ja sitten kun täällä on joutunut salasynnyttämään nämä köyhiä lapset, koska Uuskirkkovalta, niin tyttö oli raskaaksi, se on niin suuri häpeä. Niin sitten lapsen päästä joutui vielä surmaamaan niiden lapsia. Niin ne surmatut lapset on tuossa lähellä, kun se hetteen, kun ne työnnettiin sinne. Ja kun mennään on valtavan kaunis paikka. On, se on kaunis paikka. Lähteiden lähde. Joo, se on nimenomaan. Ja se oli vielä se lähde, mikä kumpuu niin paljon sitä vettä, että se on uskomaton määrä, mitä se tuottaa. Hipit on niin ihania. Hippi on housussa. Veikko hippi. Mä en ole mikään hippi. On monta askia sulla siellä. Hyvä, kiitos. Noniin. Mun hippi. Niin, mennään nyt Halloween bileisiin. Puhutaan Pispalan äidistä, lapsista ja flikoista, niin kyllä täällä on, sen historiassa tunnetaan aina, niin täällä on jostakin syystä, niin naisissa on valtava tietynlainen olemus läsnä. Semmoinen herkkyys, vähän surumielisyys, ihastuttavuus, se potentiaali herättää ja jo niin pitää läsnä, että se maailma, mitä puhutaan, niin menneen ajan siitä maailmasta, missä on herkkyyttä, pehmeyttä, lämpöä ja muuta, niin se on mahdollisuus niin tulla esiin. Jos jää vajaaksi, niin enemmän vetoa jouseen, tai sit jos ei saa enempää vetoa, niin sit tähtää vähän ylemmän. Ja kyllä tämän pyhittäjän polvet on siis pudonnut, siis ei Jumalan edessä, vaan naisten edessä ihan todessa kunnolla, kun tällä paikkakuntaan tullaan. Kyllä tämä on ainutlaatuinen on kaikista paikkakunnista, mitä kierrän, just nimenomaan tämä Pispalan juttu ja tämä tämmöinen lasten, äitien, naisten ja flikkojen maailma, mikä ihmisen kurkkuisen ympärillä pyörii. Mä oon toivonut, että ne sais niin paljon semmoista henkistä tukea, että ne sais rakentua rauhassa tommosiksi, mitä ne ovat. Pispalassahan on järjestetty näitä kekrijuhlia varmaan jo 10 vuotta sitten ainakin on ollut ensimmäisiä kekrijuhlia. Ja tarkoitus on tietty tuoda näitä
näitä vanhoja perinteitä nykypäivän ihmiselle sekä tämmöisessä visuaalisessa muodossa että sitten teatterin ja tämmöisien pienien näytelmien muodossa, kuin sitten ihan niin kuin justiin kehruun ja perinnetaitojenkin kanssa tuoda sitä. Ja sittenhän tässä tää on mukava juhla, tää on ihana juhla sen takia, että tässä voi käyttää mielikuvitusta. Että itse asiassa ei edes tarvitse käyttää paljon mielikuvitusta, koska sieltä löytyy niin paljon sitä historiaa, miten oli muinaisessa Suomessa, mitä kaikkea touhuttiin. Kaikki se niin kuin semmoinen saduhohtainen meininki, niin se on sellainen tosi antoinen maaperä järjestää juhla. Vuodenkierto alkaa siitä, kun on kevät. Ja sitten tulee kesä, sitten tulee syksy ja sitten tulee pimeys. Ja pimeys on ei-aikajakso, se on ajaton jakso. Sitten taas tulee valoa pimeyteen. Eli pimeydestä ja syvyydestä alkaa meidän ajanlasku. Voitaisiin lähteä siihen, että silloin meillä Kalevassa alkaa ikään kuin tämän yhteisön ja luomakunnan kuukautiset alkavat silloin. Se lähtee puhdistautumaan. Se hiljenee, se puhdistautuu ja sitten herää eloon. Ja kekri on myöskin kuolleiden esivanhempien yksi tärkeimpiä juhlia. Siksi se on myös pyhittäjien pyhäinpäivä. Koska ensinnäkin meillä kuolleiden maa Kekrissä ei ole mikään Kalmanhajusta, se on Danten Helistä tullutta, vaan meillä Tuonela ja Manala, niin se on kaunein ja levollisin paikka, mitä voi tuntea meidän kulttuuri. Kaunein rakaston olento meidän kulttuurissa on Tuonetar, Tuonen tyttö. Tähän tulee semmoinen kekriateria-kuvaelma. Ja se kertoo siitä, että ennen kun kekriateria katettiin, niin ensinnäkin ennen katettiin esi-isille ja esi-isät ruokaili. Siinä ruokailee esi-isä ja talonväki odottaa. Maistuuko? Se on kun mennään taas tekemään sitä kekriä, että otetaan nämä olennot tänne ihmisten keskuuteen, niin sehän syntyy nyt tämä kertomus uudestaan, mitä oli vanha Suomi, vähän mitä maailmankuvaa, ihmiskäsitystä, ja sen hahmojen kautta niin tulee läväys siitä, että tätä oli tämä vanha Suomi Kaleva ennen kuin tämä muutettiin. Ja sieltä sitten pääsee koko aika, kun edetään vanhassa kulttuurissa maailmankuvasta, niin ei saa mennä mukaan matemaattisen älyn rakenteeseen, vaan tämä kaikki on konehuoneesta, niin kuin Remu sanoi konehuoneessa. Niin kaikki löytyy konehuoneesta konehuoneen. Tunne ja sosiaalinen äly on se, millä kulttuurit elää ja hengittää.